Kalastuksella on maassamme vuosituhansia pitkät perinteet ja Suomessa kalastuksen harrastaminen on helppoa. Yli 18-vuotiaat saavat kalastaa lähes missä tahansa pelkällä kalastonhoitomaksulla ja lapsille kalastus yleisillä vesialueilla on ilmaista. Onkiminen ja pilkkiminen on kaikille maksutonta. Kalastamaan pääsy on helppoa, vai onko sittenkään? Mitäpä jos kalastamaan haluava henkilö ei pääsekään mihin tahansa? Tällöin tarvitaan paikkoja, joihin kaikilla kalastajilla on mahdollisuus päästä. Sana esteetön tarkoittaa paikkaa, jossa ei ole estettä tai joka on suunniteltu siten, että se soveltuu kaikille ihmisille riippumatta heidän toiminnoistaan tai ominaisuuksistaan. Esteettömyydessä ei ole kyse vain liikkumisen esteellisyydestä. Siinä otetaan huomioon myös esimerkiksi näkemiseen, kuulemiseen, ymmärtämiseen ja kommunikaatioon liittyvät asiat. Esteettömyys merkitsee myös turvallisuutta ja laatua. Se kertoo ajattelutavasta, oikeista asenteista ja erilaisuuden huomioon ottamisesta. Esteetön ympäristö ei erottele ihmisiä heidän toimintakykynsä perusteella. Esteettömyydessä on yksinkertaisesti kyse ihmisten moninaisuuden huomioon ottamisesta rakennetun ympäristön suunnittelussa ja toteuttamisessa. Esteettöminä kalastuspaikkoina mainostettuja kohteita on Suomessa vähän. Nämä harvat paikat ovat yleensä rakennettu tai sijoitettu kohteisiin, joissa käy muutoinkin paljon ihmisiä, kuten erilaisten retkeilyalueiden yhteyteen. Esteettömään kalastukseen soveltuvat erilaiset laiturit, penkereet ja rannat, joihin on helppo pääsy. Sähän olet SVK:ssa töissä, niin mitä sä työksesi siellä teet? Joo, mä oon töissä SVK:ssa eli Suomen vapaa-ajan kalastajissa ja mä edistän siellä vapaa-ajan kalastusta, kalastusharrastusta ja sitten myös ympäristöasioita, jotta meillä olisi hyvät kalavedet. Joo. Mikä on esteettömän kalastuksen nykytilanne sinun mielestäsi? No, se on parantunut. Se koko ajan menee parempaan suuntaan ja tällaisia kalapaikkoja, joita rakennetaan, niin niissä yhä useammin on huomioitu myös esteetön kalastus. Eli parempaan suuntaan ollaan varmasti menossa. Onko sinun mielestäsi esteettömiä kalastuspaikkoja Suomessa riittävästi? No ei varmaan ole riittävästi, vaikka niitä on jo ihan tullut lisää, niin silti kumminkin enemmän tarvitaan. Ja kun rakennetaan kalastuspaikkoja, niin niissä kannattaa aina huomioida sitten myös se, että sinne pääsee vaikka nyt tämmöisellä pyörätuolilla. Ja samallahan ne palvelee sitten myös lapsiperheitä ja muutenkin sellaisia vaikkapa ikäihmisiä. Että ei ole vielä riittävästi, mutta eiköhän me lisää saada. Miten SVK edistää esteetöntä kalastusta? Me edistetään vastuullista ja monipuolista vapaa-ajan kalastusta ja tämä esteetön kalastus kuuluu yhtenä osana siihen. Sellaisena selvänä esimerkkinä siitä on meidän nettisivulta löytyy kalastuspaikkakartta ja siellä on esteettömät kalastuspaikat yhtenä isona osa-alueena. Eli voi hakea kalastuspaikkoja Suomessa ja siitä sitten ruksittaa vaihtoehdon esteettömät kalastuspaikat, niin sitten tulee kartalle näkyviin ne esteettömät kalastuspaikat koko maassa. Suomessa on olemassa muutamia erinomaisia esteettömiä kalapaikkoja, joista hyvä esimerkki on Pohjanmaalla Maalahden kolinnassa sijaitseva kalastuspaikka, joka on perustettu pohjaveden täyttämälle soranottoalueelle.
Kolinassa on otettu erityisesti huomioon lapset, vanhukset ja liikuntarajoitteiset kalastajat. Kalastamaan pääseminen on helppoa, sillä kulkureitti veden äärelle on tasainen ja helppokulkuinen. Kolinaan on rakennettu esteettömään kalastukseen soveltuvia heittopaikkoja 2 kappaletta. Paikat ovat turvallisia ja käytännöllisiä. Heittopaikkojen maanpinta on tiivistettyä kivituhkaa ja tasanteita kiertävät kaiteet, jotka mahdollistavat istualtaan kalastamisen. Heittopaikat soveltuvat erityisesti perhokalastukseen, sillä takaheittotilaa on riittävästi. Alue on viihtyisä ja sieltä löytyvät muun muassa laavu sekä tulipaikka. Kolina soveltuu erinomaisesti koko perheen retki- ja kalastuspaikaksi. Eagle of fire, rising high. Eagle of fire through the sky. Yksi keskeisimmistä esteettömän kalastuksen muodoista on venekalastus. Vene mahdollistaa irtautumisen rannasta ja veneestä kalastettaessa on helppo valita itse kalastuspaikkansa. Veneeseen pääseminen saattaa olla haastavaa, mutta nykypäivänä tähän on useita erilaisia helpottavia ratkaisuja. Riittävän matalareunainen vene ja tasainen esteetön liikkumatila mahdollistavat laadukkaan kalastuksen. Kauko-ohjattava keulasähkömoottori sekä erilaiset kaikuluotaimet tuovat kalastukseen mukavan ja helpottavan lisänsä. Oikeilla apuvälineillä, saumattomalla tiimityöllä ja suomalaisella sisulla mikään ei ole mahdotonta. Kireitä siivoja. Kalastus ei ole minulle vain harrastus. Se on elämäntapa ja työ. No limits left. Walls are made for breaking, rules are made to bend. Sacrifice is sacred, struggle's not the end. Every scar is glory written in my skin. Every loss a lesson I'm built to win.